Joo, moi, anteeksi, mä huomasin vasta äsken vähän aikaa sitten, että tää mun recording, tai siis tää mun kuvaus päättyi jotenkin ihmeellisesti. Niin mä en oo nyt varma paljon te kerkesitte nähdä, mut joo, mä kävin hakkaa puuta, sitten mä laitoin hellaan. Tein vähän charcoalia ja nää soihdut. Ja sitten mä just kaivoin tähän tämmöstä mun hellahuoneen aloitusta. Musiikkia. Noniin, mahtavaa. Juuri oikeaan paikkaan päätettiin kaivaa. No, nytkö mulla ei oo stäkki tätä kiveä? No niinpä tietenkin. No, ainakin nyt jää varaa niihin helloihin. Mut sitten pitää kyllä muistaa varoa, jos tuolla ulkona on noilla creepereitä tai skeletoneja tai zombeja tai spidermaneja tai endermaneja. Tuohon tulee minun alkupurnaseni. Ups. Väärä. Oho, taas väärä. Mä pystyn tehdä 8 hellaa. Sen pitäisi olla juuri ja juuri sopivasti. No, jos ei ole, niin tänne kyllä mahtuu jo niinkuin muutama hella. Tää mun hiiren näppäimet on jotenkin tämmösiä omituisia, että mä klikkaan kerran, se klikkaa 2 kertaa. Paitsi välillä. Noniin. Aika hyvinhän näitä furnaseja tänne tulee. Joppa, vika. Noniin. Ja meillä on tässä 8 furnasea plus 1 tuolla. No, sitten kai mainauspuuhiin. Oho. Mun olisi varmaan kannattanut vähän varautua paremmin tähän mainaukseen kuin yhdellä puuhakulla ja yhdellä kivihakulla ja 5 soihdulla. Jei, koulia! Jei! Miten paljon. Täällä on ihan jackpotti. No niin. Sitten vähän koulia. No 11 riittänee tälle kertaa. Onko monstereita oveen? Ei ole. No monsters outside. No. You can't buy any more monsters. Joo, no. Tää video taitaa nyt jäädä vähän lyhyeksi. No, moikka!